Sä katsot viinisuostus 2.0, mun mielestä ja nyt on aika uuden viinisuostuksen. Kysymys, mitä meikäläiseltä kysytään aika usein, on, että voisitko suositella jotain hyvää back-in-box-viiniä, ja välillä tekee mieli repiä tukka päästä, kun tämä kysymys tulee ilmi. Lähinnä sen takia, että back-in-boxit on tasalaatuisia. Teknisesti ihan ok viinejä, mutta kategorina aika tylsää. Mutta nyt alkoon on tulossa tämmönen viini Ranskasta kuin Ogierin Côte du Rhône La Promesse Rouge. Ja meikäläisen mielestä rehellisesti tämä on varmaan paras back-in-box punaviini, mitä mä oon maistanut. Hintaa tällä löytyy 33 €, joka meinaa, että jos tässä on 4 pulloa, niin pullokohtainen hinta on siinä 8 € risattu. Joten ei puhuta mistään huippuviineistä todellakaan, mutta erittäin toimiva vinkku noutopöytään, bileisiin, mökille tai mitä onkaan. Jos mahdollista, mä suosittelen lämpimästi, että heitetään ennen tarjoulua jääkaappiin vähäksi aikaa, että se viilenee. Sitten tulee paremmin esille semmoiset raikkaammat aromit. Täyteläinen viini, hyvä ryhti, hyvä rakenne, herkullinen tapaus. Monesti back-in-box-viineissä on tämmöisen nuoren viinin kitkerä maku, mikä on meikäläisen vähän epämiellyttävä, mutta tässä sitä ei ole. Erittäin toimiva, käykää testaamassa ja ei muuta kuin ensi viikkoa seuraavaan viinisuostukseen. Morjes!